Hei vaan kaikki. Ja nyt aloitetaan taas tällaiset makutestivideot pienen tauon jälkeen. Tänään testissä Hawaiian Punch, mitä se sitten lieneekään. Ja nyt ei ole ihastuttava avustaja mukana, vaan on tällainen jalusta, missä kännykkä kiinni. Voin laittaa linkkiä, mistä löytyy. Se oli Mini in the Boxista. Mutta sitten asiaan. Eli tätä sai jonkun kaupan, olisiko ollut K-kaupan jenkkihyllystä. Ja olen tätä joskus aikaisemminkin juonut ja hyväksi todennut, mutta en ole muistaakseni tehnyt videota. Ja tämä on tällä suomalainen maahantuoja. Että jos joku haluaa lukea, mitä tässä on, niin HD päälle ja pausea. Luultavasti tekstistä saa selvää. Ja kofeiiniton lukee tossa. Ja katsotaan, miltä tää näyttää. Hajutesti. Haisee hedelmäiselle. Hui, onpa se punaista. Punaisempaa kuin punainen jaffa, sanoisin. Ja tehdään makutesti. Aika vähän hiilihappoa. Ja siis todella vähän hiilihappoa. Hyvin semmoinen mehumainen. Jos olette Cool Aidia juonut, niin tiedätte kyllä miltä se maistuu. Cool Aidin semmoinen joku hedelmämansikka. Tää on kyllä ihan saman makusta. Mutta tää voisi olla tosi hyvää Blandiksen kanssa. Mutta nyt en osaa sanoa, otetaan kyllä muumijuoma-ehdotuksia vastaan, että mikä alkoholijuoma tähän sopisi hyvin. Saattaa olla, että ihan väkeväkin menisi. Mutta mitäs tälle nyt antaisi? 3/5. Yksi piste lähtee hiilihapottomuudesta. Muuten tämä olisi kyllä ihan mainiota kesäistä juomaa.